Tervehdys kaikille. Mun nimi on Esa Toivonen ja jatkan tästä uudesta HRD-salkusta ja sen mahdollisuuksista. Ja ohessa vähän mun esityksen sisältöä, eli lyhyesti Tinkiportfoliosta, sen jälkeen vähän uuden HRD-salkun hyödyistä ja mahdollisuuksista ja sitten vähän konkreettisia näkymiäkin uuteen HRD-salkkuun. Eli tämmöisellä sisällöllä katsottaisiin esitystä eteenpäin. No niin, eli ajatushan on se, että tällä HRD-salkulla mahdollistettaisiin kyvykkyyksien hallinta jatkossa osana salkkujen käyttäjän hallintaa. Eli lyhyesti Tinkiportfoliosta. Tinkiportfolio on suomalainen salkkuhallinnan asiantuntijayritys. Me tuotetaan salkkuhallinnan SaaS-palveluita Suomesta noin 25 hengen salkkuhallinnan ammattilaisen voimin. Ja ensimmäiset salkut on tehty jo noin 15 vuotta sitten, 2006. Ensimmäiset salkut on tuotettu ja tällä hetkellä meillä on rekisteröityneet käyttäjiä meidän palveluissa noin 300 000 yli 50 eri maassa. Eli kun ratkaisua käytetään selainpohjaisesti, niin hyvin on paikasta ajasta riippumatta käytössä. Meidän liikevaihtotavoite kuluvalle vuodelle noin 3,5 miljoonaa. Ja tällä hetkellä meidän käyttäjämäärät on ollut tässä viime vuosina vahvassa kasvussa, eli ollaan noin 50% vuosivauhdilla kasvetaan ja varmaan paljon tässä ajassa ollaan kiinni tietojohtaminen, tilannekuvat, päätöksenteko ja sen viestintä, niin varmaan kiihdyttää koko aika sitä salkunhallinnan hyödyntämisen niin kuin, tarvetta. Me käytetään vuosittain 20% meidän liikevaihdosta jatkuvan kehittämiseen ja parantamiseen, eli Tinkiportfolio kehittyy tämmöisenä niin kuin ketteränä DevOps-kehityksenä tiistai, torstai, sunnuntai syklillä, eli meillä koko aika on tulossa uusia ominaisuuksia ja päivityksiä, eli meidän kaikki asiakkaat on silloin aina tässä meidän viimeisimmissä versiossa. Tätä nykyään noin 35 erilaista salkkumallia ja myös on mahdollista se, että voi tehdä asiakaskohtaisia salkkujen tietomalleja. Eli jos teillä on sen tyyppisiä exceleitä tai muita taulukoita tai ratkaisuja, joissa on tuotettu tietoa, jotka haluttaisiin sitten siitä tietokantapohjaiseen salkkuhallintaratkaisuun, niin me on mahdollista asiakaskohtaisesti parametroida tällainen salkku ja ajaa sitä kuitenkin siltä meidän vakio salkkuhallinnan alustalta, joka sitten jatkuvasti päivittyy. Tässä on vähän meidän viime vuoden lukuja, eli kertoo siitä kehityksen kovasta vauhdista, eli yli 600 uutta kehitysideaa on käsitelty, yli 700 toiminnallisuutta ja uutta mahdollisuutta on näiden jatkuvan kehityksen kautta otettu käyttöön. Lähes 200 kertaa viime vuonna on tuo meidän alusta päivittynyt, eli se vauhti on ripeätä ja jatkuvaa ja tämä sitten pitää meidät niin kuin vauhdissa. Ja sitten vielä tuommoisena täsmenteinä siitä, että Tinkiportfoliohan on siinä mielessä mielenkiintoinen ratkaisu ja omalla tavallaan pitkään ollut tämmöisellä periaatteella, eli meillä ei käyttäjämäärään kytkeytyvää hinnoittelua, vaan asiakas voi kiinteällä kuukausihinnalla rajattoman määrän aina valitsemansa salkkuun ottaa käyttäjiä. Tämä on käänteentekevä asia, tärkeä asia huomio silloin, kun ajatellaan, että salkkuhallinta on pitkälle viestintä ja päätöksenteon tukea, niin me pystytään osallistuttamaan sitten hyvin kustannustehokkaasti isoja joukkoja ihmisiä tähän salkkuhallinnan piiriin.
Ja tässä vielä vähän kuva siitä, että mikä on tämä tavallaan tämä digiportfolion keskiö, eli ollaan tämmöisessä landscape hubissa, eli että meillä on tämmöinen alusta, joka mahdollistaa erilaisia salkkuja, kehitysriski, investointi, NPD, R&D, TKI, palvelu, sovellus, HRD, tuote, projektisalkkuja, eli paljon erilaisia salkkuja, ja sitten tuossa tässä kuvan maisemassa ja landscapeissa näkyy sitten erilaisia tekijöitä, mitä siellä tietomallissa voi olla mukana sitten eri salkuissa. Ja nämä voi toimia yhdistävinä tekijöinä näille salkuille, ja nämä kaikki salkut luontevasti kytkeytyy toisiinsa tämän meidän Landscape Hubin kautta, eli tämän meidän Landscape-alustan kautta. Meillä voi olla siellä rahoittajatietoja, meillä voi olla siellä tuote, teknologia, palvelu, resurssi, erilaisia kyvykkyys, henkilöstö, projekti, erilaisia tämmöisiä tietoja sitten näissä kaikissa alkuissa. Mutta mennään nyt syvemmin tähän HRD-salkkuun. Mistä tässä on kysymys? Se on nyt salkkumalli, jota meiltä on toivottu ja jota me ollaan lähdetty kehittämään. Ja sen lähtökohtana on se, että me tuodaan aikaisemman käyttäjähallinnan, jossa on kuvattu salkun käyttäjiä, niin me tuodaan sinne, nyt tavallaan rikastetaan sitä tietomallia niin, että sinne tulee myös kyvykkyyksien hallinta. Ja tämä tekee tästä nyt sitten hyvin mielenkiintoisen, eli me pystytään sen jälkeen salkkuihin saamaan tietoa siitä, että minkälaista osaamista meillä on tavallaan meidän organisaatiossa käytettävissä. Ja tämä tieto saattaa olla kiinnostava eri salkkujen näkökulmasta eri tavoin, ja nyt vähän keskustellaan niistä tässä. Se, että me uskotaan, että menestys syntyy kyvystä tunnistaa ja kohdentaa tämä osaaminen oikein, on niin kuin se lähtökohta. Ja tavallaan tämmöinen, jos ei saada sitä riittävää näkyvyyttä siihen kyvykkyyteen ja osaamiseen, mitä ihmisillä organisaatiossa on, niin se johtaa sen jälkeen sen osaamisen tavallaan sen hukkakäyttöön. Ja siinä jos pohdiskellaan esimerkiksi liina-ajattelua, jonka lähtökohtana on tavallaan välttää hukan syntymistä. Niin jos ajatellaan HRD-salkkua ja liina-ajattelua, niin se tarkoittaa sitä, että pystyttäisiin tehokkaammin niin kuin se kyvykkyys ja osaaminen hyödyntää, eikä se jäisi käyttämättä, että siitä ei syntyisi sitä tavallaan tämmöistä hukkaa siihen. Ja uskotaan siihen, että jokainen ihminen kokee merkitystä, sitoutuu, motivoituu siinä omassa työssään, kun se oma osaaminen on hyödynnetty ja kohdennettu oikein siellä. Ja hyvä resurssihallinta vielä tähän kytkentäisenä asiana, niin olisi silloin tosiaan osa tämmöistä työhyvinvointia ja siten myös henkilöstön semmoista jaksamisen edunvalvontaa. Että me saataisiin osaaminen paremmin käyttöön, kyvyt paremmin käyttöön ja tuotua sen mukaan resurssisuunnittelun näkökulmaan. Siitä on kysymys. Sitten minkälaisia niin kuin ne asiat ihan käytännössä voisi olla, niin lähtökohta olisi tehdä näkyväksi sitä henkilön osaamisen niin kuin nykytilaa ja sitten esimerkiksi tämmöistä tavoitetilaa sille. Ja tässä on nyt yksi näyttöhavainne siitä, että meillä on henkilöllä erilaisia osaamisalueita, joita organisaatio voisi määritellä vaikka strategiseksi osaamiseksi ja strategiseksi kyvykkyydeksi ja niin päin pois. Tässä tämmöisiä muutamia teknisiä esimerkkejä. Siinä on tunnistettu sitten henkilölle tämän hetken ikään kuin se kyvykkyys näissä eri osa-alueissa. Ja sitten esimerkiksi kehityskeskustelujen kautta ja tavoitteenasetannan kautta me voidaan todeta, että missä eri osa-alueissa henkilöllä voisi olla ensinnäkin, että se osaaminen on kaikin tavoin merkityksellistä ja että me voitaisiin asettaa sinne sitten tuleville vuosille tavoitteita, että juuri tätä osaamisaluetta tulisi kehittää, koska kyseisessä osaamisessa ollaan esimerkiksi organisaation kanssa tämmöisessä strategisessa kyvykkyydessä tai muulla tavalla semmoisen niin kuin kyvykkyyden äärellä, joka nähdään, että sen kysyntä ja henkilöpotentiaali niin kuin tukee sitten tätä. Eli että me saataisiin kuvattua tätä nykytilaa ja tavoitetilaa ja että tämä on tieto, mitä henkilö voi omasta taustastaan ja itse pitää siellä yllä, eli tuoda sitä näkyvyyttä. Voitaisiin tuoda muitakin asioita sinne, kuvata erilaisia sertifikaatteja ja muita tavallaan tämmöisiä pätevyyksiä ja
piirtää niistä sitten näkemyksiä, millä me kerrotaan, että mikä sen suhteessa tavoitetilaan ja nykytilaan se meidän niin kuin osaaminen on. Ja nähdään, että se ihmisen vahvuudet saadaan oikeastaan vasta siinä kohtaa käyttöön, kun se osaaminen on oikeassa paikassa. Ja erityisesti sen henkilön, mutta yhtä lailla myös sen koko tiimin kannalta, että jos meillä on kysymys projektista tai muusta tekemisestä, niin tunnistettaisiin siinä olevat ihmiset sen kautta, että he ovat siinä mukana tästä kyvykkyyssyystä. Ja se on tavallaan sitä selittävää tekijää. Ei sen takia, että on vapaana oleva resurssi käytetään siihen tai että tähän rooliin tarvitaan henkilö, vaan että tuodaan myös tämä kyvykkyysnäkökulma mukaan. Eli pyritään hyvin yksinkertaisesti tuomaan tämä kyvykkyystaso näkyväksi ja tuomaan se mukaan sitten siihen päätöksentekoon, kehityskeskusteluihin esimerkiksi, mutta erityisesti sinne niin kuin resurssisuunnittelun mahdollisuudeksi. Tässä vielä vähän kuvaa siitä, että mitä nyt tämä Thinking Portfolio niin kuin Landscape Hub ja tämä useiden salkkujen yhteys mahdollistaa silloin, kun puhutaan tästä niin kuin HRD-salkusta ja siitä, että meillä on tämmöinen keskitetty käyttäjähallinta ja tämä HR-salkku käytössä. Ja siinä lähdetään tässä oikeastaan kaksi tämmöistä havainnekuvaa, eli nyt me ollaan tilanteessa, mikä mahdollistaa sen, että meillä voi olla keskitetty käyttäjähallinta niin, että yhdessä käyttäjähallintanäkymässä me pystytään antamaan sille yhdelle nimetylle henkilölle useisiin salkkuihin käyttöoikeuksia ja määritellä roolit ja se näkyvyys, mikä näihin tietoihin on. Et jos aikaisemmin on ollut tilanne niin, että jos on ollut useampia salkkuja, on voinut olla eri salkuissa tämä käyttäjähallinnon ilmiö, nyt me pystytään tuomaan se niin kuin yhteen keskitettyyn käyttäjähallintaan. Tässä on se, missä puhutaan silloin, kun on tämä keskitetyn käyttäjähallinnan tavallaan niin kuin yksi mahdollisuus. Ja sitten toinen asia on esimerkkinä vielä, on tämmöinen keskitetty helppo näkyvyys resurssisuunnittelu läpi eri salkkujen. Eli jos tässä henkilö on nyt useammassa salkussa, hänellä on siellä niin kuin rooli, hän niihin pääsee ja siellä salkussa on päätetty, että tietomallissa siellä tehdään myös resurssisuunnittelua. Niin sitten me ollaan esimerkiksi tilanteessa, että jos meillä on tässä esimerkiksi projektisalkku ja sovellussalkku ollut salkkuja, missä sitten henkilö tässä niin on resurssoitu, niin me saadaan käytännössä yhden salkun kautta, kun me tarkastellaan sitä kokonaisresurssisuunnittelua, niin me nähdään suoraan muissakin salkuissa tähän henkilöön liittyviä niin kuin resurssivarauksia ja vahvistettuja resurssisuunnitelmia. Eli tämä tuo nyt mukanaan sen, että voidaan keskitetysti tehdä käyttäjä- ja käyttövaltuushallintaa ja sen voidaan keskitetymmin tehdä resurssisuunnittelua useista eri salkuista. Ja tämä on nyt niin kuin erittäin niin kuin mielenkiintoinen iso mahdollisuus, koska pystytään nyt laajentamaan koko aika sitä meidän näkyvyyttä ja tuomaan tämän lisäksi juuri tämä kyvykkyysaspekti mukaan eri salkkuihin. Hyvä. Tässä oli tiiviisti tästä uudesta HRD-salkun näistä eri mahdollisuuksista, vähän käytännön kuvia. Mielellään kerrotaan lisää, ohessa on yhteystiedot, mielellään otan viestiä vastaan, verkostoidun, siinä on niin Twitterin kuin sähköpostiin yhteystieto ja sitten vielä tämmöinen muistutus, mikä tähän salkunhallintaan hyvin osuvasti käy, eli että salkunhallinnalla pyritään koko ajan näkemään ja ennakoimaan sitä tulevaisuutta, katsoa eteenpäin, mitä on tapahtumassa, tehdään päätöksiä tulevasta, mutta toki raportoidaan mennyttä, eli tässä ajatus, että 80% esimerkiksi meidän näkökulmasta olisi sinne tulevaisuuteen salkunhallinnassa ja sitten 20% esimerkiksi meidän salkunhallinnan tietomallista ja tekemisestä kohdentu siihen toteutuneeseen ja sen raportointiin ja arvioimiseen. Tämmöistä tasapainottelua kun pohtii, niin se voi olla hyvä myös semmoinen johdatus siihen, kun miettii, mitä niissä eri tietomalleissa on, mitä salkkuihin, eri salkkuihin sitten rakennetaan. Suuri kiitos ja olkaa yhteydessä, kerron erittäin mielelläni lisää.